No niin, huomenta vaan. Tulin aikaisemmalla bussilla, millä mä yleensä kuljen. Ja mä lautan, että nyt alkaa olemaan kylmä. Nyt huomaa, että nyt on kylmä. Onneksi laitoin pitkät alle ja teepaidan, niin on kylmä. Ja kattokaa. Hyvää sumuista aamua kaikille. Siellä vähän sumua liikenteessä. Sumua on liikenteessä. Hyvää sumuista maanantai-aamua. Kaikille, ja meitsi on täällä nappaillut muutamia kuvia. Kamerat on mukana. Tässä jo hirveästi mun aikaa. Kello on jo 13:08. Tässä on varttiivalle 9 pitää olla paikalla. Niin sitä aikaisemmin menin jo ootteleen tohon. Tällaista. Tässä se lähtee metsin aamu aika viileä, railakan viileä. Huhku on viileä, sormissa tuntuu oikein kunnolla. Nyt sormissa tuntuu, että on kylmä. Nyt tuntuu, että on kylmä. Näin raikasta aamua ei ole ollutkaan vielä. Ja kyllä tässä heräileekin. Heräileekin tähän aamuun oikein mukavasti. Kyllä, hyvä raikasta. Kylmää ilno pakkas, ei voi sanota pakkas aamua, mutta voihan sitä sanoa pientä tällaista raikasta kylmää ilmaa. Huhhuh, ei muuta kuin mä ajattelin vähän vielä muutaman valokuvan tästä ja tollasta hetken hengähdän tässä ja sitten lähden kohta liikenteeseen näihin kuviin ja tunnelmiin. Nyt on raikas aamu. Sormet kohmeessa näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.